käyttänyt sanoa ääriryhmä, mä sanon tämän keskustelun ääripää. Sä kysyt, että missä tämä teidän ääripää näkyy. Näkyy esimerkiksi siinä, että jos perussuomalaisten puoluetoimiston virkailija Putkonen käyttää omaa sanavapauttaan ja laittaa, mihin se laittoi Facebookiin tai tiedotteeseen, että nämä tyypit hänen mielestään on niin kuin erityisesti solvanneet perussuomalaisia. Niin sä laitat heti tekstin, että nyt tuli diktatuuri mieleen, että ei demokratiassa näin tehdä ja muuta. Mitä ihmettä? Meillä kaikilla on oikeus arvostella perussuomalaisia niin paljon kuin me halutaan, kunhan lain puitteissa pysytään. Ja perussuomalaisilla on oikeus sanoa, että Ville Niinistö ja toi ja toi ja toi on arvostellut meitä. Sä hyppäät seinille ja sanot, että tässä on nyt diktatuuri, ettei demokratiassa pilautat jotain natsi- tai kommunistikorttia. En mä aina puhunut tollaisesta, mutta hei. Kyllä, sä sanot, että diktatuuri tulee mieleen, että ei demokratiassa näin toimita. Kyllä, demokratiassa ja sananvapaus juuri näin toimitaan, että voidaan laittaa, että nämä vastaan meitä. Ja mun mielestä sä puhuit hyvin kauniisti tästä vastakkaulosta ja lietsomista. Sä oot yksi pahimpia ollut esimerkiksi tänä kesänä lietsomaan erilaista vastakkaulua. Onko sitten kyse hallituksen koulutussäästöistä tai mistä tahansa, mutta puhuit kyllä kauniisti.